Okei. Nyt saatiin hyvä siellä sun näkökulma ja mun näkökulma tuohon episodiin. Laita sille rinnakkain pyörimään. Tos meinas käydä aika katastrofaalisesti. Mä en tiedä sä osuit siihen äijät ja kaadutte molemmat samaan aikaan maahan. Mut sit sitä äijää niin mä ammuin vielä Longhornilla päähän siinä. Se makas maassa. Hyvä hello. Ai vittu unohtu huutonauraa sillä. Harmi. Saatiinpa nyt toi kannibalismi kokeiltu. Sitä ikin muistanut tehdä. Nyt sit täällä tiedetään, että me ollaan täällä. Paukuttelu saattoi kuulua. Saatiin mekin vähän Mosinin käteen. Nyt jos tää joku kullipää juoksee, niin tarvii... Harmi, että siellä on yhteistyöhalunen. Mä olisin halunnut tota... Vittu ois pitänyt juosta heti laittaa käsirautoja sille, kun mä meinasin, että ois voinut laittaa. Niin, ei oltais keretty. Eikö se lähti heti, se just spavnas. Ei se ollut siinä joku 5 sekkaa ehkä paikalla. Niin. Vois kattoo kun skopee tosta talosta. Joo, se on vieläkin tää Servusen Ratseri, se on aika ylhäällä tuon listassa. Joo, se oli sanonut Tsernospavni. No. Ei näy skopeita. Koska mulla laittaa rekordit menee eri levylle taas, niin mun ei tarvitse käydä poistamassa noita. Tuolla on taas yksi kouppitalo, jos haluat katsoa. Joo, käydään vaan. Mikä se haulikko ei meni? Mä en kyllä kuulu mitään AK-laukauksia, että... Mä kuulin kun sellainen muutaman panoksen sari. Voihan tää siis olla joku AK ja mitä vittua tekis jossain elektrosasti, jos se osaa... No en mä tiedä, jos se on vaan tää liikkeelle, jos sillä on joku lynkkausskuadi täällä. Kyllä se oli AK, joku rynkky se oli. Kyllä täällä on kun on rynkkykaan. Yksi, mitä niin ne koodarithan on näissä aika usein keskustassa näyttää. Vasara vaan. Ei oo skopea. Täällä on safkaa, mä voisin ottaa tosta, no kun kohta pitää syödä noita safkoja kuitenkin. Vittu! Hiiripukas. Tarvisin juomaa. Ei ollut juotavaa täällä. Mä menen tonne rantaa päin takas. No voi vittu, eiks tää voinut juosta ja hypätä. Uskalla tohon tielle jäädä hirveestä arpomaan. Onko se ranta? Joo, mä oon tässä punaisessa talossa. Mä oon täällä ihan rannassa nyt. Joo, mä katon nopeammin, onko täällä mitä otettu. Aurinkolasit, niille ei tee vittuakaan. Vittu, mulla on törsti taas. No. Tarttis juomaa. Joo. No tuollahan on kaivo, jos me lähdetään elektrosta ulospäin, siinä tulee heti niitä kaivoja kyllä sitten. Ei kyllä tulee. No hyppää nyt vittu ei kun siis tähän on niin mulla elektrossa, mitä mä muistin, että mä olin siitä Sernossa. Perkele kun tää jää jumiin, ei vitun pussu. Mutta kun tää jätkä spawnasta, onks tossa kohtaa spawn? Oi vittu ammuttiin! Joo mä kuulin tuon äänen. Ai vittu muakin ammutaan. Juokse. Kaupungilta päin tulee. Joo. Mä oon tän rannassa. Mun on pakko pandake, jäädään tähän. Ei vittu! Joo. Mistä se ampuu? Ei näy ketään missä. Pandakeen nopee. Tai älä vielä. Mennään tonne talon taakse. Puuttuu ihan väri, mun huosu laskee uudelleen. Mä menen tuohon aidan taakse. Joo. Se tulee rantaa sit se äijä. Vittu nyt tulee lisää, mä kuolin. Ai tulee? En mä tiedä, mä kuolin jo. Mä en näe mitään. Mä oon tajuton. Joo, mua lyödään. Joo, näkymätön. Fucking cheaters. No mä en vielä vetänyt respawnia. Mä katon kun mä tuun takas, mä katon. On verenvuoto. Niin mä varmaan kuolen ennen kuin mä näen peliä. Mun osuu niin hyvin. Joo, en nähnyt ketään kun mua ammuttiin. No se oli se rynkky. Joo, mä kuulen jotain lyöntiääniä vaan mun vieressä. Joo, mua hakataan tässä vieressä. Mä en näe ketään. Mä en näe eikä mä oon veden Mun meni ruinediksi takki. Fucking cheater gay man. Kuulitko sun puheen? Katsotaan, mä en oo vieläkään kuollut. Katsotaan heräänkö mä tästä.
Nyt mä kuulin salata aseen. Mä avasin just pullo. Miksi pystyt tappaa mua, kun mä oon tässä? Se hakkas äsken näkyvä osumia tuli tohon mun viereen maahan. Vittu, toivottavasti se lähti vittu, niin tuli sitä äkkiä pandake, mut... Ai niin, kun sä voit verrata. Joo, mulla on vielä you are unconsciousness, että mä en oo vielä kuollut sen, mutta... Katsotaan. Se ei tappanut mua ainakaan vielä. Jos mä tuun takaisin, mä panan heti vaan pandakeemaan tänne, mä en tee mitään muuta. Mä en nähnyt niinku yhtään mistä luodit. En mäkään, se varmaan lensi jossain siellä ja ampui ylhäältä päin meitä. Onko se pelissä? On. Onko se elossa? On. Mä juoksin tällaisen vitun betonilaiturin viereen ja menin tähän vesirajaan. No nyt tuli you are dead, voi vittu. Vittu, uskaltaisinko mä hakenut sun kamoja sieltä yhtään? No Mosin ja Laaki tossa tietysti. Niin, no mä en tiedä. Vittu, pitäisikö ottaa riskiä käydä kokeile. Ootat puoli minuuttia, mä katon mihin mä spavnan, jos mä saan elektrospavnin. Mitä vittu tuossa äijän ruumis siirtyi? Siirtyy? Joo. Mitä helvettiä? Toivottavasti se nyt kadonnut, kun mä panon respawn, niin ei varmaan. Eihän sen pitäisi. Ei. No 10 sekkaa, katsotaan mihin mä spavnan, jos mä tulisin... Niin. Mitä inspect? Mä haluan ottaa se käsiin. Miksi mulla tulee näihin kaikki... Näihin tulee kaikki inspect. Miksi mä voin ottaa näitä? Mä oon Kamisovasta. Hei. En mä tiedä. Vetikö se hidebody mulle? Ei. Tuolla on Ruinedin ainakin suuri osa kamoista. No reppukamat on. Koita tuplaklikillä ottaa niitä kamoiset. On horni ois vielä tossa. Mä otan sen sieltä. Sen pystyy ottaa. Latasiks sä? Mä kuulin mun vierestä latausääni. Ihan vitu sama. Joo, mä oon Kamisovos nyt, mä juoksen sinne päin. Miksi mä voin ottaa käsiä tota? Mulla tulee vaan inspekti tän sun Mosinin kohdalla. Pystytkö niinku klikkaamalla siirtää sen? Ai silleen 20. Mä vaan laittaa, kato mun tässä ottaa käsiä tää sun. Niin, siltä ei varmaan saa sit sitä. Voi perkele. Taas jokin koodari. No nyt mä sain kyllä videolle sen mun kuoleman. No, mulla näkyy hyvin kun se hakkaa tot ilmaa tossa. Mut mä en saanut sitä alkuun videolle, kun mulla ei ollut rekordi päällä. Käydäs kattooks täällä... No ei täällä Kamisovassa oo varmaan mitään. No on tossa paremmat housut. Mosinin panoksia mä otan täältä niin paljon kuin saa. Eipä nyt jäänyt vissiin ehjäks. Joo, ei nyt paljon jäänyt ehjäks. No, mulla oli joka vaatteessa oli kaiken maailman panoksia, kun mä oon oppinut se, että pitää eri vaatteissa niitä kamoja. Just. Voinko täällä ottaa erikseen tän sun pyssyn täältä? Pitäisikö mun käydä Täällä ampuu joku. Ei kun sain, nyt mä sain sen. Nyt on mun repeateri jäi tohon maahan. Pysyisikö se repeateri, jos mä juoksen suoraan sinne hakemaan sen? No voit sä. Joo, mä juoksen rantaa pitkin suoraan, mä en jää loottiin mitään, mä juoksen sinne. Mutta jos mä kuulin täältä kalliolta päin laukauksista. Oi vittu, mulla oli rekordikin päällä. Oho, vittu mä nyt oikein vittu sähdän. Ottaa tällä Mosinin. Miksi vittu mä voin laittaa? Täytyy katsoa se video, että näkisinkö mä sitä koodaria jossain. Olisiko se tallentunut johonkin. Tässä maassa näkyy toinen Mosinikin. Joo, ei se mitään. Koita pysyä elossa siinä vahista raatoa, niin... No mä menen tohon samaan paikkaan, missä mä olin äsken. Mulla ei oo takki tosiaan ruinediksi. Se ampuu mua. Mä tarvitsin juomaa. No valitettavasti nyt ei oo, mutta... Eihän se siinä kuole pitkä aika, siihen tulee vielä se törstis punaiselle ennen kuin se rupee menettämään mitään. Saiko pavusta lisää? Saa. Paketista saa ainakin, sen mä muistan. Kaikista muista paitsi riisistä ja murosta, niin pitäis saada. Joo, näköjään sai näistä. Mulla varmaan menee 5 minuuttia, mä en oo nää niinku elektron, niinku noi nosturit ja kaikkea. Joo, mä jään tähän kyttään. Joo.
vittu. Nimet mä en kuollut sitten kun mä menin luuttiin. Ehkä se sit vaan häippäs tosta. Ehkä sun ois pitänyt varmaan heti kun tulit täysin tulla pandakeen, niin mäkään en ois kuollut. Sä oot kyllä niin pitkään siinä osastot oli motosuma, että se vuotaa ihan sikanopea kuivisus. Oli ihan lensi tota verta ihan saatanasta. Mä olin 2 minuuttia sille unconsciousnessissä, et siinä ois ehtinyt kyllä. Et mä vuodin kuiviin, et ei se enää ampunut mua. Et se lähti vittuun. Nyt kuuluu laukaus. Ai niin! Mä kuulin kans laukauksia äsken täältä Kallio, missä mä oon nyt. Vasemmalta mun mielestä kuuluu laukaus. Joo. Mä kuulin Mosinin laukauksen silloin kun mä läksin Kamisuvosta juokseen Elektroa päin. Et täällä on jossain täällä matkan varrella varmaan Mosinia. Vittu kun mä sanoin sille, että fucking cheater, niin vittu... Lähtikö se sen takia pois? Silloin kun just kun mä mun mielestä kun mä sanoin sen, niin se ei enää hakannut. Se hakkas tossa vittu mun vierestä. Siis mä en nähnyt ketään, kun sain nyrkkien hakkausääniä tossa mun vieressä vaan niinku pölis. Kai sun ruumis tosiaan siirtyi tuolla. Onko se mun raato vielä siellä? Oh. Vittu ehtisinköhän mä? Mä oon kohta siinä, missä me kytättiin sinne, tai missä on se hökkeli, missä on ne heinäpalkeus. Mä oon kohta siinä. Mä otan nauhoituksen 8 pois. Joo. Koita pitää matalaa profiilia. Se on ihan tossa, se oli tossa talon sisällä. Katsomaan äsken tossa, mä näin äsken se tosta seinän läpi, kun se jotain lakas. Oh. Varmaan näki, mutta toivottavasti nyt ei tullut. Koita olla. Sillä ei vissiin ollut mitään. Joo. Mä juoksen nopee tosta Hetkinen, on se sun ruumis vielä tossa. Joo, mä juoksen näitä veneitten läpi, josta löytyy takkeja, niin mä otan sullekin takin mukaan. I'm thirsty on nyt mullakin, että samassa veneessä ollaan. Ei, mä sain pois sen. No, söndät vitun papuja. Orange raincoat, mä otan itselläni tosta. Sitten mä otan tästä yellow raincoatin sullekin mukaan. No. Joo, tää on ruinedi, niin noi kamat menee kuitenkin sit paskasta. Mä löysin vihreän tosta, olisiko tässä... Hei, täällä on vihreitä raincoatteja, molemmille vihreät. No hyvä. Joku ampui siellä sun huudellas. Joo, no tuttu sun käveli äsken joku äijäkin saatana. Noniin, mulla on nyt 2 vihreät raincoattia. Joo, vai tänne päin. Joo, mulla kesti hetken kun takki ei voi laittaa takin sisään, mutta sen saa housujen sisään. Niin ihmettä mitä vittua. Sun käännekin perset taskuun sadettakin. Menee se intikin sadetakki vittu, sen saa jos sen siististi viikkaa pakkaa, sehän menee ihan vitun pieneen tilaan. Niin mä laitoin se aina tonne, kun tuli se saatana, että piti pakata ne ja purkaa sitä saatan tetser, mä laitoin se aina tonne ton pakin sisään. Sitten mä laitoin pakin kiinni, se meni sinne ihan vitun hyvin. Tää menee zombi täällä meressä, toivottavasti se on teillähän mun perään. No lähtihän se. Ja toinenkin zombi tulee sitten, et ota kirves käteen sitten kun mä tuun. Joo. Eikä vielä ota kun... Taas ammuttiin täällä poliisilaitoksen lähellä. Joo. Mä näen nyt sen mihin mä kuolin, mutta mä en näe kyllä mun raatoa missään. Voiko se tulla vedessä? Se vitussa saa, se on tossa rannalla. Se et se täällä on. Mä oon tulossa sinne just. Mä näen joku... sä oot tuolla, se on 2 zombia perässä. Niin on, mä sanoin, että ota se kirves. Joo, tossa on se sun ruumis. Näetkö sä mut jo? Joku on siinä vedessä aina. Joo, se on se sun ruumis. Vittu, ei kadonnut vielä onneksi. Siinä se on vielä. Toivottavasti mä kerkein ottaa aseet. No zombitkin jää tonne seisoo. Toivottavasti mä kerkeisin ottaa mun kamat siitä talteen, aseet ja kaikki. No nyt ei taas akros. Joo, mä rupeen lohtaan. Ei, toinen zombi akros johonkin toiseen tyyppiin, se juosi tonne keskustaan. Tapa ne zombit. Joo, toinen niistä akros johonkin toiseen äijään. Koska se juosi tonne keskustaan päin. Ei, nyt se tulee tänne. Tää helvettiä. Nyt ei taas seisoo tonne. Voi Firefactin akse. Ei vittuun cowboy-hattukin meni pilalle. Voi helvetti. Vähän suuri osa Mosinin kudestakin on pilalla. No toi Mosini näkyy vielä. Saatko sen repeateri? Joo, sain. Niin mä saan muuten varmaan sika helppoa bleedinginkin, kun mulla on tää takki paskana. Joo, mennään siis sisälle, niin mulla on ehjä takki sun. Mennään tänne taloon. Tässä oli äijä äsken sisällä.
Onks tää ladattu tää ase? En mä jaa, on se. On täällä ainakin muutama panos. Oli tää. Se taitaa olla täys. Hei, nyt on SKS tai jollain tuolla keskustassa. Mennään tänne sisälle nyt. Joo, taas no mä kuulin. Tuu tähän huoneeseen tähän ja ovi kiinni. Vittu kun taas laki. Voi perke, missä se ovi nyt? No ihan saatana saanut. Tätä pysty laittaa kiinni. No ei se haittaa, saat tähän, tossa on takki, saitko? Joo, mennään siirrän eka kamat sinne ja sitten mitä vittua mennään 380 sekunnilla näitä hevon vittua. Jos sulla on näitä repeaterin kuteja, niin anna mulle. Joo, aluksi onneksi mä laitan tonne raincoattiin noita. No, se on sulle se raincoatti sitten. Ei, mulla on toi se mun hajalla oleva raincoattin kans maassa. Oh. Koko ajan kuuluu räiskintä. Siinä otin noita ihmisen lihoja vähän mukaan. No, missä on ne patit? Ne on tossa raincoatissa, mikä on tossa maassa. Joo, mä kombineen näitä nyt sitten. No niin. No ei onneksi ihan mennyt, reppukin oli ehjänä ja... Mun on pakko syyä nyt tässä jotain. Tai syyä juu vähän. Onneksi tää veitsikin pysy battle damagerina, niin... Nyt joudut vähän kyllä suojaamaan sitten. Sitten kun tuota oveen sakkii. Vittu. Ai niin, haluatko longhorni? Joo, mulla on muutama patikin siinä. Mä laitan senkin tonne vitun raincoatin sisälle. Joo, mä lataan sen nyt tässä ensitöiksi. Vaikka siellä on pati, mutta mä otan sen vittuun sieltä. Jäikö sulle paljon niitä Mosinin kuteja jäljellä? Ei paljon vittuakaan. Mulla on 14 plus 20 plus 5 täällä aseessa. Joo, mulla on 15. Joo. No mä käytän ton repeaterin nyt sit siihen, mulla on just se 40 kutia vähän reilu. Vittu kun on vielä ton hangri. Mulla on safkaas tarvita. Niin on mulla tossa safkaa vielä. Nyt lähti hangri pois. Mä syön... Saimme sitä ihmisen lihaa vielä pari pihviä pysyä ehjänä. No homotin muutama kanssa. Ai saatit kans niitä, no ilman kos. Nohan ne oli pakko säästää kun ekaa kertaa. Taas ammuttiin, joo. No onneksi nyt ei ihan kaikki kama mennyt tässä, että... Nyt tulee zombi. Zombi tulee, mä otan kirve. Joo. Ja sun säily kirveskin. Joo, se on battle damage, mutta säily kuitenkin. Nyt tuli energitset ja stuffe. Nyt tuli se zombi. Mulla on sit vain on mulla 2 pandakerullaa näköjään, joo. Ei oo hätää. No niin. Lähdetäänkö me seikkaille ja kuolee taas? Joo, mennään tonne rantaan taas. Tuolla näkää Vittu jatka varppihan homon. Ainoa vaan, että vähän ahistaa, kun tuo koodari varmaan vieläkin täällä. No niin. Onks täällä ylhäällä mitään? Tähän spawnaa välillä aseita. Mä en oo ikinä käynyt täällä ylhäällä. Tästä mä löytän välillä jotain pistoolia. Taas ammuttiin. Ai vittu, mua ammutti seinän läpi taas tulla. Ainakin näytti siltä jostain. Joo, vittu. niin tuli. Jostain vittu. No, mä oon mieluummin sisään. Mä menen sinne yläkertaan. Mä menen sinne vitu yläkertaan. Mä kuolen kohta. Tuu tänne yläkertaan. Joo, mä tuun sinne. Joo, mistä vitusta mua ammuu? Tänne ei voi ampua seinien läpi. Tuu tänne pandake, mä katon tohon. Joo. Ja receiving. No niin, käytä se nyt, vittu. My pandake is completely ruined. Mun pandaket on ruinedin. No kyllä tässä... Nyt mä kuolen. Sä kuolit. Mut ammuttiin seinän läpi. Ei vittu mitään paskaa. No mä sain ton videolle nyt. Nyt mut ammuttiin suoraan betoniseinien läpi sinne. Oliks sulla pandake? Oli. Joo, mutkin ammuttiin ja ei näkynyt mitään. Mä kuolin. Joo, mä sain ton koko episodin, kun se ampui seinien läpi, sit kun mä menin sen ylös, niin...